Nyt täytyy ampua! Terve, se on Jussi, Kalle ja Santtu. Me ollaan täällä taas ja tänään me katsellaan taas niitä teidän meemejä. Jos te haluatte lähettää mulle meemejä, se onnistuu Snapchat-osoitteessa, joka on tämä. Mä postaan sinne My Storyin sitten, että lähettäkää meemejä, kun niitä saa lähettää, niin sitten joo, lähetätte mulle meemejä. Lassi Kuulman, sillä on kananugetta ja mun mielestä on tosi hyvä meemi. Se on tärkeä tietää, mitä Lassi on syönyt. Äijät lähettää mulle aina homopornoa. Ei homopornoa. Älkää lähettäkö Jusulle enää homopornoa. Jos joku lähettää vielä Jusulle homopornoa, niin mä tuun käymään sen luona ja vedän sitä turpaa. Ja nyt pyyminen jättää menevän. Hänen kaveri jää. The Gamer 37 kuvaa videota ja vlogi. Miettikää, jos teidän faija olisi low-testo beta cook, joka ajaa Audilla. Vittu hyvää musaa. Mitä? Ei se laittu aurinkolasi päähän. En kattonut loppuun. Mitä geometrin tässä? Niinku, miksi mennä baariin, jossa voit vaan bilettää yksin vessassa, Razer Krakenit päässä? Juju. Miksi mennä klubille? Ai että, kato Marion koala. Daddy! Daddy! Onko mun pakko nyt käydä vessassa? Perkele kukka. Käy vaan vessassa. Kauhee paskaa, mä luulen ihan yhtään. Santtu lähtee käymään paskalla tähän väliin. Paskatauko. Sillä välin me jatkamme meemien avaamista. Mä en aluksi tajunnut, mikä tässä on hauskaa, mut sit mä tajusin. I'm loving it. Oltiin tässä moottorinkaan ihan rauhallisesti. Rauhan kebulia. Kaverilla Baba kertasinko. Baba hän oli kasuaalisesti tullut vain singon kanssa ostamaan kebappia. Sitten, eikö mies saa enää singon kanssa kylillä kävellä? Tiesitkö, että Chief Keef asuu Ylöjärvellä itse rakentamassaan hirsitalossa? Onks tää tullut selväksi teille vielä? Miss Vihu? Sale pelaamassa CS:ssä. Mä oikeesti kyllä Salella on VH, epäironisesti Sale koodaa. Silloin on pakko olla jossain. What don't women understand about men? Cheeseburgers. Joe Rogan puhuu meitä kaikkia varten. Tässä tapahtuu, niin siihen pystytään vaikuttamaan ihan hirveästi kaikki me. Baba Booli. Baba Booli, kutsu munapää. Tässä. Poliisi on vaan silleen. Onko tehokaskin ostoskärry? Kato miten monta näitä on vielä. Mikä tän lakin nimi on? Sekakäyttökypärä. Sun mutsis lähtee tonne pakettiautoon mun kanssa tai tänne meille käy juoksi. Selvä. Vitun pavia. Siis, miten toi Tarsan-lelu on niinku päässy massatuotantoon, voiko joku selittää? Äskere! Äskere! Poliisit tuli! Äskere! Poliisit tuli! Kohtapa mahtaa. Katos kuka siinä on. Mitä? Mikä demoni se oli? Se on Tyler Van. Iso tahra, viikkaamattomat pyykit, ilmakivääri, vaimon puoli. Mä ottaisin se ilmakivääri. Mä pistäisin ton ilmakiväärin sängyn alle, muuten hyvä. Ja äijä ite nukkuu lattialla. Mä oon ollut eilen selvinpäin. Tunti 4 minuuttia muka selvinpäin. Mitä? Miksi lukee selvinpäin? Alas, ylös. Alas, ylös. Alas, ylös. Dotti! Toi on hyvä. Toi on hyvä. Hei. Hei! Uusi Chief Keef fakta. What the hell? Chief Keef. Hän viettää iltaansa itse rakentamallaan laiturilla.
Jep, se on aina iltasin sillä laiturilla se Chief Keef. Toi on hyvä niinku paikka hidettää noi snacksit tolleen, niin sitten voi akuutista käydä ottaa vähän herkkuu, jos rupee nälättää. Pasi pitäis kyllä saada eduskuntaan, mä harmittaa kun mä en pysty äänestämään sitä kuntavaaleissa. Ei, MC Koppakuoriainen menehtyy jengisodan siivittämänä ohjaajoammuskelun kohteena. Ei, mitä vaan muuta paitsi MC Koppakuoriainen. Ei, älkää lähettäkö mulle PT-kruisereita, please. Älkää laittako PT-kruisereita, please. Matkalla jotakin. Miks mun käsi pystyy? Laita alas sinulta, ei sun tarvitse kättä vettää ylhäällä. Tehän sulla. Hei! Se ei tajua. Se ei ymmärrä. Toi on mun lempivlogaaja, se vaan kuvaa tommosia videoita, kun se kävelee kaupungilla ja sit se häröttää ihan jumalattomasti oikeesti. Tässä on taas tää naisten älykkyystesti, mikä sun IQ on, ja sit sieltä tulee Jenna Julia. Mitä se tarkoväijä on oikeesti olemassa? Miks täällä on taas äijä, jolla on sinko selässä? Mikä juttu tää on? Seurattiin, kun me tultiin tänne Tokmannille, siinä oli vartijat, kun me tultiin Tokmannilta. Ja nyt kun me ollaan täällä, niin vartijat seuraa meitä ja katsoo meitä ihan koko ajan. Nyt äsken alla meni niin vessaan. Sitten se tuli sieltä. Alle minuutti sen jälkeen, kun se oli tullut vessasta, vartija tuli. Meni siihen samaan vessakoppiin, missä oli ollut tarkoitusti sen. Ja sitten lähti pois. Et me ei olla varastettu tänään yhtä. Ei olla, nämä korvakurut. Mutta me ei olla muuten varastettu tänään yhtä, mitä en tajua. How to check your katalysator? Aha. Okei. Okay. Ei näyttäisi reikiä oleva. Menee hyvin leimalta läpi. Moi, mä olen helikopteri. Ja nyt mä haluan oppia lentämään. Nyt on haluttu tulla tropeleet ja asensioitu mun päähäni. Ja nyt se alkaa. RIP helikopteri. Mitähän helikopterille tänä päivänä kuuluu? Siinä oli kaikki snapit tällä kertaa. Eiköhän tää olisi tässä. Tämmönen samanlainen video tulee ensi kuussa, eli tykätkää jos tykkäsitte ja tilatkaa jos tilatututtaa ja me nähdään seuraavassa videossa. Käykää tilaa myös mun kanava. Jep. Ja muistakaa, te voitte jättää 10 euroa veroja maksamatta, koska jos teiltä jää alle 10 veroja maksamatta, niin verottaja ei pistä niitä perintään. Kiitos ja moi. Että tää video olisi 8 minuuttia pitkä, niin Pöntsä kertoo yhden vitsin tähän loppuun. Dotgecoin. Parempi, että mä kurkkaan vaan, että mä avaan täällä. Kurkkaa. Ja sitten avaa. Noniin. On kyllä toi kello aika paljon.